Facebookiin pystyy linkittämään muitakin sivustoja. Tässä just on kerrottukin, että linkitin juuri YouTubeen ohjevideot tänne Naamikseen. Eli ne näkyy tässä. Ja täältä asetukset alta, eli ollaan nyt täällä OP Virtuaalin profiilisivulla. Eli klikkastu tuosta kohdasta noin. Ja täältä löytyy tämmönen asetukset kohta. Sitä klikkaamalla saadaan tähän näkyville tämmöiset käytettävissä olevat sivustot. Eli mitä kaikkia sivustoja voi linkittää tähän Facebookin yhteyteen. Täältä on siis valinnut tämmöisen kuin YouTubeen ja kirjoittanut vaan sinne minun käyttäjätunnuksen tälle virtuaaliopelle. On oma tili YouTubessa ja sitten laittanut, että linkitetään yhteen. Ja sitä tehden kaikki virtuaaliopen videot näkyy nyt täällä Facebookin kautta. Täällä on myös mahdollista tutustua moniin muihin palveluihin. Kuvapalveluja, esimerkiksi Flickr ja Picasa tunnettuja itsellä käytössä olevia. Tai blogia, jotka sitten toimii yhdessä Facebookin kanssa. Ja nyt jos haluaa lopettaa se yhdessä toimimisen, niin tuossa on raksi vieressä, jolla saadaan se menemään pois. Ja jos ei nyt halua tehdä muutoksia, niin tahtoo täältä pois samasta kohdasta. Eli täältä klikkaa, että mitä haluaa näkyville tai takaisin seinään, menee seuraavalle sivulle, niin pääsee etenemään. Tästä saa vaihdeltua, että näkyykö tässä vain open vai kenties vain kaverien päivitykset tai viestit.